Hyvää huomenta ja tervetuloa seuraamaan meidän perheen jouluaattoa. Me ollaan aloitettu päivä tässä sillä tavalla, että me avattiin yhdet lahjat, mitkä Tonto tuli tuonne kuusen alle. Ja nyt me vaan pelaillaan ja katsotaan elokuvia ja syödään kohta riisipuuroa ja sitten lähdetään varmaan vähän ulkoille. Meillä on aina tapana, että jouluaamuna kuusen alla on yhdet lahjat kaikille, niin mä sain tämmösen yöpaidan All You Need Is Sleep. Mun mielestä on hauska, koska tää matchaa mun tän hetken yöpaitaa, tämmönen minihiiri. Ja mä tykkään just tämmöisistä isoista mekkoyöpaidoista, niin very nice. Pitää ottaa heti ensi yönä käyttöön. Mutta nyt mä meikkaan, koska me aletaan ottaa semmosia joulukuvia meistä. Toi on meidän mantel. Se on allergisten mantel. Okei. Okay. Joo, liitulaku. Me tosiaan syötiin äsken vähän riisipuuroa, tai aamupalaa, aamupalaa. Ja me ei voida ikinä laittaa meidän riisipuuron mantelia, koska äiti on allerginen mantelille. Mutta me laitettiin semmonen liitulaku sinne. Ja katsottiin, että se kuka löytää, niin saa vitosen. Mutta se jäi just sinne, kun sitä puuroa jäi vähän yli, niin se jäi of course sinne kattilaan ja kukaan ei saanut sitä. Joten kukaan ei voittanut. Best, kun tää huone oli vielä 15 minuuttia sitten ihan siisti, mutta what happened? Ei muuta kuin siivotaan uudestaan. Meillä on aina joka jouluaatto perinteinä, että käydään jossain ulkoilemassa. Viime vuonna oltiin hiihtämässä ja tänään tultiin luistelemaan. Mä olen nyt laittanut Olivialle luistimia ja sit laitan itselleni. Onks kivaa? On. Näytä sun taidot. No näköjään. Hyvä. Oi, makkaroitakin. Wow. Nyt on pieni evästauko, tai siis kuuma mehutauko. Ei tää kuuma mehua. Mitä se on? Papan mehua. Oho. Lämmintä mehua. Se on kuuma mehua, kun se on papan mehua. Okei. Okay. Me tultiin sieltä luistelemasta jo hetki sitten ja nyt mä vähän muokkailin kuvia. Mä jo itse asiassa päivitin Instagraminkin. Niin, nyt me tässä vaan odotellaan. Me mennään varmaan joskus tunnin parin päästä saunaan ja sitten syödään. Ja silleen, niin nyt on vielä vähän tämmöistä hengailua. Me katsotaan kadonnut joulupukki-elokuvaa. Ja se ei oo hyvä. Ei niin. Älkää kattoo. Olivia kattoo. Mä katon kattoista. Tässä on mun jouluaattoluuk. Mulla on tämmönen Shigelle neulemekko. Sitten ihan mustat sukkikset ja villasukat. Ja hiuksetkin harrattuna. Ja mä ajattelin, että mä vielä lakkaan mun kynnet, koska näissä on nyt mitään. Viimeisenä perinteenä vienään jouluaattona. Me mennään käymään hautausmaalla viemässä vähän kynttilöitä. Meillä ei ole ketään sukulaisia tänne hautausmaalle haudattuna, missä me nyt käydään. Mutta me tuodaan aina tonne niinku, miksi se kutsutaan, semmonen yhteinen paikka, mihin voi viedä. Jos ei ole sillä tietyllä hautausmaalla haudattuna, me viedään meidän isokista vanhemmille sinne kynttilät. Seuraavana meillä vuorossa santsikierros. Vähän lisää ruokaa. Ei, en vedä mun ruokkara. Todellakin. Mä vielä syön räpuja. Vielä näin jouluaatto perinteinä mä katson mun ehdottoman lemppari joululeffan. Se on nimeltään Joulun tarina. Jos ette ole kattonut, niin suosittelen ehdottomasti kattoon. Se on tosi surullinen ja iloinen ja kaikkea muutenkin samaan aikaan. Sen näkee, mä en tiedä kuinka iso virussivusto tää on, mutta Daily Motion. Sivustolta ainakin löytyy enkunkielisten tekstityksien kanssa. Tää on siis suomalainen leffa. Ihan best. Hyvää huomenta. Tänään on itse asiassa jo 26. päivä. Skipattiin tosta välistä yksi päivä, koska meillä ei tosiaan eilen ollut mitään sen kummempia tapahtumia. Niin mä ajattelin, että mä en viitti kuvata, ettei tule ihan semmoista tylsää. Nyt me ollaan Kamillan kanssa lähdössä kaupunkiin.
ja vähän kaikki alajuttuja. Mun pitää ostaa uusi laturi ja vähän meikkejä ainakin. Me käydään tsekkailla, että jos sieltä löytyis. Täällä on aivan ihana sää. Pitkästä aikaa paistaa aurinko. Paistaa, eikä ole mitään tummia. Täällä ei saada vettä tänkään. Jep. Mulla on tässä joku 4 ihmistä ympärillä tuijottamassa, mutta me tultiin nyt siis kaupungista kotiin ja mä voin nyt näyttää, mitä mä ostin, koska mä en tuolta kaupungista hirveästi kuvannut mitään, koska yleensä aina kaikissa kaupoissa tullaan rakee, jos kuvaa siellä, niin mä en ikinä viitti kuvata. Mä ostin Jarasta. Joo, kysy, minä. Älä. Villapaidan. Tää on tosi magee. Oli kymppi. Eikö oli sitä kiva? Joo, oli kiva. Mä ostin tämmöset kengät, nää on ehkä vähän keväiset, mutta kyllä näitä voi nyt talvellakin käyttää. Nää näyttää vähän ruskeilta, mutta nää on maastonvihreät. Tämmöset. Mä oon kattonut näitä joskus aiemminkin, mutta nää oli silloin vielä aika kalliit, mutta nyt nää oli alessa, niin mä ostin nää. Noita voi käyttää talvella. Totta voi. Mä voin tehdä mitä mä haluan. Sitten mä ostin joululahjan rahoilla vähän parit meikit Sovokselta, Lumenelta. Ihan tämmöset basicit, mitkä mulla on lopussa. Meikkivoidepuutarjasta meidän kulmakieli. Sitten vielä viimeisenä Munkista tämmönen, mitä mä oon kanssa kattelut ihan sika pitkään, mutta mä oon aina ajatellut, että tää on ehkä vähän liian tätimäinen, että mä en halua ostaa tätä. Mut sit mä vihdoin sovitin tätä ja se oli ihan sika kiva. Eli tämmönen jakkumallinen tämmönen takki. Sopii mun mielestä mun hiusten värin myös. Ja ne sopii niihin sun housuihin. Niin, totta. Ja joo, tämmöset ostokset. Hyvää huomenta. Mä en parin päivän kuvannut mitään, koska meillä on ollut vaan kaikkia voimistelujuttujen tekemisiä ja semmosia, niin en oo sieltä halunnut kautta kokenut mielenkiintoiseksi kuvata. Mutta nyt taas päästiin messiin. Tänään on 30. päivä, eli vuoden toiseksi viimeinen päivä. Mä ajattelin, että mä otan tiet vielä meidän uuteen vuoteen mukaan. Ja sitten mä voin vihdoin julkaista tämän videon, kun tätä on aika paljon kyselty jo. Mä myös haluaisin ton mun joulukuusi jo veksi, koska se on alunut jonkun ikuisuuden tosta. Mut ehkä mä voisin tänään sen sit siivota. Se näyttää ihan räjähtäneeltä, kun se kaatui jo kerran vahingossa. Niin tosta välistä kaikki oksut on näin ja koristeet on ihan näin. Mutta en tee sitä vielä. Sitten mä muistan, että mä sain tämmösen joululahjaksi, niin mä ajattelin, että miksipä ei näitä voisi nyt sitten syödä. Kommentoikaa alla sitä, mikä on teidän lempparikarkki täältä. Mun on toi Suklaa Crisp ja sitten toi Toffee Kukkanen ja sitten tää lehti ja toi ja toi. Ja nyt se aina mistä mä en tykkää on toi. En mä tiedä. Mä tykkään kaikista. Joo, heippa. Tänään on vuoden vikapäivä. Aika jännää. Me ollaan nyt lähes mun pikkusiskon kanssa vähän kuvia. Mulla on täällä kaikki... Otin. Mulla on täällä tähtsäret tikkuja, niin tulee ainakin hyvät UV-kuvat. Let's go. Kello on tällä hetkellä 3:30 ja me ollaan lähdössä nyt meidän perheen kanssa UV-dinnerille. Onpa puhdas peili, kiva. Mulla on jalassa mun uudet kengät, mun mielestä näin sika hienot. Sitten mustat sukkikset alla, Saran mustat suorat housut, H&M:n takki ja tuo alla Big Bogin neule. Hiukset kierrettu ja Ginan korvikset. Käsin. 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 Käsin